pariin. Tänään tapahtuu jotain tosi erityistä. Tänään nimittäin on vaikeat esteet maneesissa. Ja näette tietenkin meidän uuden tallialueen kohta. Siis ei vielä, mutta tämä on tosi erilainen kuin ennen. Kohta näet sen. Kaikkea. Sinä näet sen kohta. Ja niin. Ja ketä siellä onkaan, jotka ei tunne mua, niin minä olen tämän vähän niin kuin omistaja, mutta minä olen täällä töissä siis. Ja täällä on vähän lantaakin vielä. Täällä on uudet hepat. Ootas, kukas tuolta tulee? Tuollahan tulevat Marja ja Myrsky. Hellurei, minä olen tietysti Marja, tallin omistaja. Hei Myrsky, älä ala piehtaroimaan. Myrsky. Myrsky. Hei Myrsky, rauhassa. Se ei saa käyttäytyä. Niin, moi, minä olen Marja, tallin omistaja. Ja tuolla on vähän lantaa. Ja minun pitää mennä tämän. Siis Myrsky on minun oma hevonen. Ja sen kaviot pitää puhdistaa. Hain se juuri tuolta lääkäristä, kävi just siellä varastosta samalla. Mutta minun pitää hakea Millalle yllätys. Hänellä on niin kuin tulossa uusi niin kuin tuntiponi. Ja sen pitää totuttautua rauhassa ja kaikkea. Mä oon siis Myrsky. No niin, ota multa se riimu pois. Niin. Okei, nyt on sun vuoro Eerika puhua. Eli siis, kun tiedättekin varmaan, että niin kuin Maria kertoi, Milla saa uuden tuntiponiin, koska hänen aiempi tuntiponinsa on ollut Risto, mutta enää ei. Ihan kuin siinä kilpavideossa, jos muistatte. Ja sellaista. Niin, katsokaa tietoja tästä kanavalta nimeltä Puppumäen talli. Eli nyt jatketaan suunnitelmia. Älkää sitten kertoko yhtään Millalle tästä. Oh my god, tuleeko joku uusi heppa? Kaneli. Mitä? Tulee joku uusi heppa. Kukahan se mahtaa olla? No, en minä tiedä. Ja voit sä pitää sun varsan hiljempaa, koska se hörisee tossa. Okei, mutta en mä voi sille mitään, että se hörisee. Se haluaa itse. No niin, herätys, pikkunasu. No mitä, äiti? On vähän hiljempaa, joku uusi heppa tulee. Okei. No niin. Mistä se Milla on? Hei! Tuun. Moi. Siis, mitä nytten? Sä saat uuden hepan. Kiva.
Mä en malta odottaa, minkä näköinen se on. No, se on aika hienon näköinen kyllä. Okei. Mennään. Erika, mihin tarhaan mä vien sen? Vie se vaikka tuohon, josta näkee tuonne ulkomaneesiin. Okei. Valmis. Au. No minkäs nimen sä aiot antaa sun hevoselle? No, vaikka Syria. Se olisi hyvä nimi. Joo, hyvä nimi. Laitoitko sä sen tarhaan? Joo, kyllä. Sillä näyttää olevan hyvin mukavaa. Mutta nyt on teidän ensimmäinen kilpatunti. Noin. Hyvä, koska mä olen jo laittanut satulaan mun uudelle hevoselle. Tosi hyvä juttu. Noniin, sinne meni. Että tsekatkaa hänen tosi hieno hyppytaitonsa. Hän on jo harjoitellut muilla hevosilla. Nyt on vuorossa Joukko tästä ihan tavalliselta tallilta. Vuorossa Milla ja Syria. Olkaa hyvä. Ja tämä päivä jo loppuikin tähän, joten moikka ja hyvää päivän jatkoa!